tänne. Nyt lähtee liikkeelle. Seuraa mua tuonne, kun mä tulen siellä. Joo. Mulla on sun pyörä. Tosi vaikea ajaa pyörän kameralla. Mitä ihmettä? Tosi vaikea ajaa pyörän kanssa kameralla. Mitä vittu? Älä nyt tee! Nään! Mä en pysy mukana! Ei vittu, mä en pysy mukana. Vittu, mä en pysy mukana. Mitä vittu se oikein homma? Mä en pysy mukaan! Vaikeako siitä on kääntää? Ota! Mä sanon sitten kun voit lähteä, kun mä en pysy mukaan. Joo, menee. Vittu ei pysy mukaan. Tuolla se menee. Perikle. Ai perkele.